Coachin kohtaus. Nyt sitä mennään. Tänään puhutaan paljon sulkapallosta ja urheilusta yleensäkin. Ja tänään paikalla Ville Long, tervetuloa. Kiitos, mukavaa, että päästiin juttelemaan. Kyllä. Ja hei, coachin kohtaukseen kuuluu tällä kertaa tässä vaiheessa se, että kello käyntiin 25 minuuttia, sitten katsotaan siinä vaiheessa, otetaan pieni aika lisää, katsotaan, että missä vaiheessa juttumme ovat, otetaanko jatko-osaa vai mikä onkaan tilanne. Mutta coachin kohtaus on suoraa puhetta, tätä ei leikata, ei oteta uudestaan, paitsi sitten jos tehdään jatko-osaa, niin sitten jatketaan toisilla tarinoilla, mutta emme niin sanotusti ota uusintoja. Mutta hei Ville, kerro itsestäsi muutamalla sanalla, kuka olet, koska kaikki ei välttämättä tiedä, mutta aika monihan tietää olympiasankari Ville Longin ja sulkapallon moninkertaisen Suomen mestarin ja arvokisa menestystä ja niin edespäin. Mutta kerro omin sanoin. No joo, varmaan mitä haluat kuulla, niin tosiaan sulkapalloa pelasin tuossa ammattilaisena vähän yli vuosikymmenen ja lopettamisestahan nyt on jo 10 vuotta about aikaa. Ja sen jälkeen sitten ollut sulkapallon parissa erinäköisissä hommissa, että vähän ulkomailla valmennellut tuossa ja sitten 3 vuotta olin maajoukkueessa päävalmentajana Suomessa ja nyt sitten onnellisena yrittäjänä ollut vuoden verran ja nyt sitten sulkapalloharrastajien kanssa pääsääntöisesti teen hommia, mutta ei kai musta nyt sen enempää tarvi. Ja tietty reality tähti. Niin, sekin sieltä moni tietää, joo. Mutta hei, sulkapallo ja Ville Long, milloin te löysitte toisenne? No joo, siis sattuman kautta tietyllä tavalla, että mustahan piti tulla jalkapalloilija, Liverpoolin maalivahti piti musta tulla, mutta sitten rakas äiti niin siinä 10-vuotias kun olin, niin hän sanoi, että meppä koittaa sulkapalloa, että auttaa sitten futikseen, että susta tulee nopeampi ja ketterämpi ja reaktiokyky paranee ja näin. Ja no totta tosiaan niinhän se parani ja tuli nopeampia ja kestävämpiä vaikka mitä, mutta sitten samalla myös niin tajusin, että mä en ole niin yksilöurheilija, että mä en ole joukkueurheilija. Tietysti jalkapallossa maalivahtihan on vähän yksilöurheilija niin kuin joukkueurheilun sisällä, mutta kyllä se sitten kiehtoi se mies vastaan mies niin kuin peli, että siinä pääsi niin paljon tietyllä tavalla käyttää sitä, että sä pääsit sen toisen pään sisään siinä pelin sisällä ja yksilöurheilussa on näin niin kuin fundamentaalitasolla, niin mun mielestä se tosi kiva, että sä saat kaiken kunnia itse, mutta sit sä et voi myöskään häviön kynnyksellä, niin sä et voi tehdä mitään muuta kuin katsoa peiliin, että joukkueurheilussa jää aina jossiteltavaa ja sä voit nostaa vaikka kauden päätteeksi kannuun, vaikka et sä oot tietyllä tavalla millään osallistunut siihen kannujahtiin, että yksilöurheilussa on se, mikä mua viehätti niin kuin saman tien sitten. Ja sille tielle sitten jäätiin ja 14-vuotiaaksi asti mä pelasin molempia, mutta sitten tietysti siinä vaiheessa, niin kun rupesi olemaan yläasteikäisenä, niin sulkapallotreenit ja jalkapallotreenit samana iltana, niin sitten ehkä vähän niin kuin piti myös miettiä sitä jaksamista ja sitten tietysti 14-vuotiaat pojat niin on jo aika testosteroinilla kyllästetty ja että se rupesi olemaan myös aika tietysti tiukkaa se futis, että mä en halunnut sen takia loukkaantua sitten sulkapalloa varten, vaikkakin se futis oli tosi hyvä niin kuin apukeino myös siihen sulkapalloon, erittäin hyvä. Noin 14-vuotiaana tosiaan sit päätit, että sulkapallo on se juttu, mutta milloin syttyi lamppu, että sä voisit olla olympialaisissa, sä voisit olla ehkä ammattilainen? Oliko se samoja aikoja vai? No tästähän voi aina tietysti kaunista kuvaa niin kuin värittää ja jotenkin yksi tapahtuma tietyllä tavalla, 96 olympialaiset. Mä olin silloin siis 11-vuotias, mä olin just niin kuin aloittanut sen sulkiksen ja muistan, kun mökille laitettiin aina sulkiskenttä siihen Nurtselle ja katsoin olympialaisista, niin kuin mietin, että
tuolla olisi joskus siisti olla. Ja tietysti mä olin niin kuin vähän aikaa sitten aloittanut sen, mutta mä niin kuin jotenkin ajauduin niin syvälle siihen lajiin ja oli niin jotenkin intona siitä, se oli musta niin siistiä. Ja sitten se oli ehkä se ensimmäinen niin kuin tietyllä tavalla purasu siihen touhuun. Toki se oli eri maailman-aikaa. Siihen aikaan nuoret pojat, vähän ehkä yleistä, mutta ajattelin vaan, että totta kai musta tulee urheilija. Se oli niin kuin, musta se oli aika yleinen niin kuin tietyllä tavalla konsensus. Mä muistan meidän koulustakin. Kaikista piti tulla urheilija. Ei se ollut mikään niin kuin ihmejuttu. Et tietyllä tavalla koko aikahan se oli se ajatus, että susta tulee urheilija. No, miten se sitten ehkä niin kuin tietyllä tavalla realisoitu enemmän oli se, että sitten kun mä oon Lahdesta kotoisin ja siellä nyt ei sulkapallo ole niin iso juttu, niin sit piti lukioon muuttaa tänne Helsinkiin juurikin näihin tiloihin tietyllä tavalla tänne Märskyyn opiskelee. Et se oli tietysti 16-vuotiaan iso juttu niin kuin siihen aikaan, mutta sitä se vaati ja se oli ehkä se semmoinen niin kuin ensimmäinen oikea päätös, että nyt tämä on se juttu, mitä tehdään. Me mennään tämä niin kuin läpi, katsotaan mitä tulee, mutta ei katsella taaksepäin. Tuohon me ehkä palataan tänään vielä myöhemmin, kun puhutaan vähän kilpa- ja huippu-urheilun tulevaisuudesta, mutta oikeita ratkaisuja oikealla hetkellä, voi olla koviakin ratkaisuja, niin yleensä niin kuin jos me mietitään melkein kenen tahansa huippu-urheilijan taustoja, kun pengotaan tai kysellään, niin sieltä tulee justiin näitä, että on pitänyt tehdä aika kovia ratkaisuja sen eteen, että voisin omassa lajissaan lähteä sitten ammattilaisuutta tai arvokisamitalia tavoittelemaan. No ihan hemmetin kova ratkaisu siis siinä mielessä, että mähän totta kai pidin sitä niin kuin itsestäänselvyytenä, että mä tuun tänne niin kuin muutetaan Helsinkiin. No tietysti ongelma oli se, että isä teki töitä Lahdessa, hän ei voinut muuttaa. Ja mä en siinä vaiheessa niin kuin erottanut sukkia niin kuin svetarista tietyllä tavalla. Niin äiti muuttui sitten munkaan Helsinkiin ja isä jäi Lahteen tekee töitä. Jos se oli kova ratkaisu multa, niin kyllä se vanhemmilta oli vielä kovempi ratkaisu. Että he, niin kuin, toinen lähti munkaan tänne ja sitten niin me nähtiin tietyllä tavalla viikonloppuisin, kun isä ei ehkä ollut töissä. Et nyt kun miettii jälkeenpäin, niin se oli ihan sairaan kova ratkaisu vanhemmilta. Ja nyt kun mulla on omia lapsia tietysti, niin mietin, että tekisinkö mä niin kuin mun vaimon kanssa semmoista päätöstä, että nyt lapsi haluaa lähteä johonkin. Niin toinen meistä muuttaa sen lapsen kanssa ja toinen jää niin kuin, että epäilen hyvin vahvasti. Mutta se oli eri maailman-aikaa ja mä olin ja olen edelleen aika vahva tahtoinen. En mä nähnyt mitään muuta vaihtoehtoa silloin, mutta totta kai näin ja eihän sitä silloin edes ajatellut. Nyt kun itsellä on lapsia ja vaimo, niin nyt ajattelin, että mitähän ne oikein miettinyt ne vanhemmat ja niin kuin kuinka paljon ne halusi niin kuin tehdä mun eteen. Että se onhan se ihan uskomaton juttu, niin kuin tolleen, kun miettii. Toi on erittäin kova ja et ole ainut, joka on niin kuin saanut tollaista tukea, mutta moni meillä Suomessa on jäänyt sitten syystä tai toisesta lähtötelineisiin, koska ei ole tehty niitä ratkaisevia muuveja. Joo, ja ei se siis varmasti näin, ja kaikille ei ole tietenkään mahdollisuutta. Se pitää myös ymmärtää. Kaikille ei ole halua. Ja niin kuin mä sanoin nykypäivänä, niin en mä varmaan pystyisi tekemään tollaista ratkaisua edes. Mutta se oli niin kuin mulle täysin selvä. Jos mä olisin jäänyt Lahteen, niin mä olisin lopettanut sulkapallon siihen paikkaan, koska mä näin, että ei siellä ole mahdollisuutta päästä yhtään sen pidemmälle. Sitten mä olisin tehnyt jotain muuta. Ja jos vanhemmat olisivat sanoneet, että ei tämä onnistu, mä olisin jäänyt sinne ja se olisi ollut sitten siinä. Se olisi ollut ihan fine. Ei se ole mahdollista. Nyt kun se oli, niin en mä nähnyt mitään muuta vaihtoehtoa. On niin kuin tietyllä tavalla uralla on tehty oikeita ratkaisuja omasta puolesta, vanhempien puolesta. On tehty ihan todella iso tukko vääriä ratkaisuja, mutta ehkä päällisin puolen kuitenkin sitten vähän enemmän oikeita valintoja. Niin, voisi sanoa nopeasti ja karkeasti sillä tavalla, että ilman sun vanhempien kovaa ratkaisua ei olisi koskaan nähty Ville Longia ammattilaisena tai olympialaisessa pelaamassa. No ihan pommin varmasti, 100% varmuudella näin on. Mites sitten siitä urheilulukiosta ammattilaisuuteen ja olympiamittelöihin, niin minkälainen tie, jos muutaman poiminnon sieltä, mitkä olisivat ratkaisevia juttuja siihen, että ammattilaisuus oikeasti sitten onnistui lukion jälkeen ja myös ne olympiapelit?
Joo, no siis, ei, siis tietyllä tavalla, kun ei siinä ollut mitään muuta, en mä nähnyt mitään muuta. Mä niin halusin mennä eteenpäin ja en mä nähnyt mitään muuta vaihtoehtoa kuin, että näin me tehdään tämä homma. Toki lukioaika meni tosi penkin alle niin kuin itsellä, että siinä varmaan tuli vähän sitä tietyllä tavalla, siinä tuli väsymystä paljon. Silloin nuorena poikana ei vielä ymmärtänyt tietyllä tavalla panostaa niin paljon. Se oli enemmän sitä, että kun sä käyt vaan siellä tekemässä niitä hommia, niin sä menet automaattisesti eteenpäin. Totta kai mä meninkin eteenpäin. Mä olin aika lahjakas ja mulla oli tosi hyvät valmiudet tehdä niitä hommia. Mutta se meni tosi penkin alle kuitenkin kokonaisuudessaan se 4 vuotta. Mutta riittävän hyvin, että pääsin kuitenkin, nousin sitten Suomen ykköksi tosi nopeasti, mikä auttoi sitten taas saamaan niitä yhteistyökumppaneita sitten, kun on aika semmoinen ehkä persoonana sellainen aika ulospäin suuntautunut tietyllä tavalla, jos haluaa olla. Ja sitten noin hyvä tukiverkko oli niinku koko aika siinä niinku täältäkin suunnasta. Että se sitten. Ja sitten tietyllä tavalla niinku sen jälkeen se lutviutui niinku aika itsestään, vähän ehkä turhankin suoraviivaisesti. Että sit mä en saanut otettua sitä vikaa steppiä tietyllä tavalla missään vaiheessa. Ehkä mä vähän olin tyytyväinen siihen, että mä pääsin niinku tietyllä tavalla ammattilaiseksi, mä sain tehdä sitä duunia, mä olin tosi niinku tietyllä tavalla etuoikeutetussa asemassa, voiko niin sanoa, jos mä itse sen duunin tehnyt, en mä tiedä, mutta mä olin tosi tyytyväinen siihen ja se tyytyväisyyshän tappaa sitten aina sen eteenpäin meno, että näinhän se on, että kyllä siinä tuli paljon niin kuin tehtyä vääriä valintoja ja vähän niin kuin levättyä tietyllä tavalla laakereilla. Et ehkä alitajuisesti ajattelin, että tämä niin kuin riittää, haluuks mä, koska mä tiesin kuitenkin aika tarkasti, mitä mun pitäisi tehdä, jos mä haluan ottaa se yhden stepin vielä. Ja en mä sitten ehkä ollut kuitenkaan siihen valmis. Ja se on niin kuin iso, vaikka mä oon ollut 21 maailmanlistalla parhaimmillaan, se on aika hyvin niin kuin ehkä mitä nyt maailman toiseksi pelatuimmassa pelissä jalkapallo, no top 5 kuitenkin, se on niinku pelatuimmissa pelissä aika hito hyvin, mutta siitä, että olisi päässyt sinne top 10, mikä se mun niinku tavoite oli, minkä mä olin sanonut, niin olinko mä oikeasti valmis niinku tekemään niin paljon juttuja, koska se on pitkä loikka. En ole varma. Tämä on erittäin hyvä kysymys ja mitä mun mielestä, niin kun, jos nuoria urheilijoita tai vanhempia on katsomassa tätäkin jaksoa, niin se, että kannattaa kysyä entisiltä, tässä tapauksessa sulkapallon pelaajilta, vaikka Villeltä, että mitä se oikeasti, jos haluaa olla top 10, top 20, haluat pelata olympialaisissa, mitä se oikeasti vaatii, minkälaisia niin kuin ratkaisuja ja sitten niin kuin se, että jos et sä tee niitä kaikkia, mitä sun pitäisi tehdä, niin miten se vaikuttaa? Esimerkiksi sun tapauksessa vaikutti todennäköisesti siihen, että sä olit 21. maailmanlistalla, mutta et top 10, koska sä et tehnyt kaikkea sitä, mitä olisi pitänyt tehdä ja minkä sä tiesit, että pitäisi tehdä. Se oli tietyllä tavalla mun niin kuin alitajuinen valinta ja kyllä mä siitä mielelläni kerroin ja oon kertonutkin monille. Silloin kun olin päävalmentajana, niin usein kysyin, että ymmärrättekö te tämän tilanteen, että kun monilla on tavoitteita vaikka mihin. Että ymmärrättekö tämän tilanteen, kilpailu on koventunut, mitkä teidän lähtökohdat on nuorilla pelaajilla. Mä olin kuitenkin Euroopan ykkönen alle 19-vuotias, nykyään ei ole suomalaisia siellä päinkään periaatteessa. Mä olin helvetin lahjakas. Mä olin tehnyt tosi paljon oikeita juttuja ennen sitä jo. Ja siltikään mä en päässyt tavoitteisiin. Niin miten niin kuin voi joku toinen luulla, kellä ei ole samoja lähtökohtia, ei ole niin lahjakas, ei ole päässyt edes sinne Euroopan niin kuin, kärkeen junioreissa. Niin miten sä voit luulla, että sä yhtäkkiä hyppäät niin kuin pam, näin. Just näin. Et se on niin kuin helppo nähdä se, että kun tietää tasan tarkkaan, mitä virheitä teki itse ja mitä olisi vaadittu. Ja sitten kun sen näkee, niin kuin, sitä on helppo vertailla, että mitä tehtiin silloin, mitä nykyään tehdään ja mikä se on niin kuin se jotenkin tietyllä tavalla se illuusio, että joo, ei kun tätä vaan tehdään, niin kyllä me mennään. Ei se tapahdu niin. Mikä sulla, Ville, oli ehkä jos 2-3
tai muutama niin kuin asia, mitkä jäi tekemättä, mitä sä tiesit, että olisi pitänyt tehdä, mutta näin jälkeenpäin, kun katsotaan, että jäi tekemättä, että ne oli ehkä ne syyt, että mitkä sitten sen ratkaisevan askeleen ottamisen esti. Siis pieniä juttuja tietyllä tavalla, mitkä kertautuu sitten aina. Mähän ihan loppuvaiheessa uraa vasta silloin niin kuin 30 korvin. Mähän niin kuin rupesin ymmärtämään, että mitä on olla urheilija ensinnäkin. Ravinto, uni, nämä nyt on ne ensimmäiset jutut. Treeneissä se, että tämä on oikeasti mun työ. Että mä en ole niin kuin julkisen puolen suojatyöpaikassa, vaan että mä ilmestyn paikalle ja leimaan kellokortti. Että se ei vie mua mihinkään oikeasti. Nämä oli nyt ne niin kuin tietyllä tavalla 3 tällaista hyvin yksinkertaista juttua. Sitten se, että mä asuin koko ajan Suomessa. Koko sen ammattilaisuran ajan mä en saanut haastetta Suomesta. Mun olisi pitänyt paljon enemmän mennä ulkomaille. Mietin sitä muuttoakin tosi useasti. Lähellä oli jossain vaiheessa, että mä olisin muuttanut, saanut ehkä vähän uutta ympäristöä, ehkä parempia niin kuin sparikavereita. Mutta sitten aina mä päätin, että en mä lähde ehkä. Se oli just se tyytyväisyys, että elämä on tosi kivaa täällä. Haluanko mä haastaa vielä tietyllä tavalla itteeni lisää? Ehkä olisi pitänyt, jos mä olisin halunnut ja jälkikäteen, niin ehkä mä halunnut, ehkä ei musta ollut siihen. Vaikka mä olisin halunnut, niin ei musta välttämättä ole silti ollut. Tämä on semmoinen niin kuin kysymys tietyllä tavalla, jos sitä miettii, että olisiko musta oikeasti ollut, kun aina puhutaan siitä, itsekin mä tykkään puhua siitä, mä en ikinä saavuttanut sitä mun potentiaalia. Monet sanoo, että mulla on niin paljon parempaa mahdollisuudet. Mutta sitten taas toisaalta sitä voi miettiä niin, että olisiko mulla ollut. Kun se ei pelkästään, fyysisesti mulla olisi ollut, teknisesti mulla olisi ollut, mutta olisiko mulla täällä sitten kuitenkaan ollutkaan. Koska eihän me tehnyt niitä. Niin ehkä mä saavutinkin sen mun potentiaalin sitten kuitenkin. Tää on vähän tällainen kaksipiippunen juttu. Kyllä, ja meillähän jossakin vaiheessa myös askeleet niin sanotusti risteytyi ja tehtiin vähän fysiikkavalmennusjuttuja silloin, niin kyllä kun täytyy sanoa, että tavallaan se, että mitä me tehtiin silloin, kun olisi pitänyt tehdä paljon aikaisemmin, ja määrätietoisesti siitä eteenpäin. Vaikka sä olit hyvä fysiikassa, mutta sitten siellä oli kuitenkin tiettyjä asioita, joita olisi voinut ja olisi pitänyt tehdä jo alusta asti paremmin. Liikkuvuus oli yksi semmoinen asia, niin kuin, ei kentällä liikkuminen, vaan liikkuvuus ja tämän tyyppiset asiat. Niin, no, jälkeenpäin on hyvä katsoa taaksepäin, että olisi pitänyt tehdä tuo ja tuo ja tuo asia. Mutta siinä tullaankin just siihen, että mun mielestä se, että sä kerrot siitä, tai joku muu urheilija kertoo siitä, että näitä asioita mun olisi oikeasti mennyt tehdä. Joku kertoo, että mä tein näitä asioita ja sitten mä otin sen viimeisen loikan niin sanotusti eteenpäin. Niin kun hyvin harva juniori kuitenkaan oikeasti itse osaa ajatella niitä asioita. Niin sen takia niin kuin ulkopuolinen sanominen, kertominen on äärettömän tärkeää. Joo. Ja se mitä mä niin kuin aina painotan, on se, että se rehellisyys itseään kohtaan. Että siinä niin helposti tulee semmoinen, että sä mietit, että joo, kyllä mä teen. Sä et niin kuin uskalla katsoa tietyllä tavalla sitä omaa tekemistä ulkopuolelta, koska se on ihan helvetin raskasta. Sehän on niin kuin, se ei liity urheiluun, vaan ihan kaikkeen. Että sä uskallat niin kuin tietyllä tavalla arvioida itseäsi ulkopuolelta, koska se sattuu. Kyllä. Jos et sä tee kaikkea niin kuin prikulleen, niin sehän sattuu. Se on tosi kova juttu. Mä en pystynyt siihen. Ja edelleen, mä olin 21 maailmallista. Niin jos ei sitten pystytä tekemään, kun pyöritään tuo paljon pienemmissä kisoissa, ei olla siellä päinkään. Ja silti me ajatellaan, että me päästään sinne niin kuin korkeammalle huipulle. Niin se on hyvin epätodennäköistä, niin kuin se rehellisyys. Ja sittenhän sillä ei ole niin kuin mitään merkitystä, kun se pystyy rehellisesti katsoa. Että tuleeko susta harrastetuuppari, tuleeko susta semmoinen, kuka kiertää kisoja, sä nautit siitä. Mutta sitä valhetta itselleen se on jälkeenpäin tosi vaikea sitä katsoa. Munkin on ollut vaikea katsoa sitä. Mä en ollut itselleni rehellinen sen uran aikana tietyllä tavalla. Kerroin sitä juttua tietyllä tavalla itselleen. Mä oon nähnyt siis vuosikausia semmoisia samanlaisia pelaajia, ketkä niinku kertoo, että joo, näin tää menee ja mä teen kaikki. Ei. Jos et sä katso ulkoa, niin mä näen sen ulkoa. Se on niin kuin hyvin helppo nähdä. Kyllä.
ajattelee, että okei, että mä teen asioita tällä tasolla, oikeasti sä teet täällä, ja kun sun ehkä pitäisi tehdä tällä tasolla, jos sä haluat oikeasti tehdä sen. Juurikin näin, ja sehän on niinku tietyllä tavalla sun pitää asettaa se tavoite, sitten sun pitää asettaa se rima, sitten katsoa, että kohtaako ne, se tavoitteen asettelu ja sitten se tekemisen taso. Jos tekemisen taso on täällä, tavoitteet on täällä, niin aika hiton vaikea niitä on niinku kohtaa. Joo, ei siinä auta paljon niinku toivoa. Ei, ja varsinkaan niinku, kun tässä lajissa ei niinku, tuurille ei ole minkäännäköistä tietenkään, ei ole niinku minkäännäköistä sijaa. Paitsi, otetaan tuosta nopea loikka siihen, että huonolla tuurilla, arpa onnella saattaa olla, niin mä haluan nopeasti ottaa kiinni vähän siitä, kun mun mielestä sä oot olympiasankari, vaikka ei sieltä nyt välttämättä tullutkaan ihan niin kovia tuloksia kuin mitä olisi voinut tulla, niin kerro arpaonnesta. No joo, tietysti ensimmäisessä olympialaisessa oli hyvä arpaonni, että tuli kaksi sopivaa vastustajaa ensin ja sitten se kolmaskin vastustaja siinä, kun pelattiin puolivälieriin menosta, niin oli myös sopiva, että indonesialainen, mutta hänelle en sitten pärjännyt sillä kertaa, mutta sitten tietysti Lontoossa niin maailmallista ykkönen ensimmäisessä matsissa. Mutta joo, siis mä pelasin olympialaisissa niin siihen asti sen oman kykyni mukaiset aina parhaimmat pelit ja tietyllä tavalla mä rakastin niitä tiukkoja paikkoja ja pystyin saamaan silloin, kun oli niin kuin merkitystä kaikista eniten, niin sain niin kuin eniten itsestäni irti. Mut jos tietyllä tavalla onnesta puhutaan, niin sitten 4 vuotta siitä eteenpäin, niin sehän on mielenkiintoinen juttu, että miten mä jäin Riosta pois. Et siinähän se oli sitten niin kuin, siinä oli paljon enemmän sitten vielä sattumia, että mullahan, mä olin ensimmäinen, kuka ei päässyt Rioon silloin. Ja se oli niin kuin se kausi oli sellainen, että mä keskityin siihen, että mä oon silloin Riossa hyvässä kondiksessa, mä en niin kuin keskity tähän sitä karsintaan ja viimeisessä 2 kisassa, viimeisessä kisassa mulla oli 3 matsipalloa yhtä kaveria vastaan Suomessa. Jos mä olisin voittanut niistä 1 pallon, mä olisin päässyt kisoihin. Viimeisessä kisassa mulla oli 5 peräkkäistä matsipalloa yhtä kaveria vastaan. Jos mä olisin voittanut niistä 1, mä olisin päässyt kisoihin. Mulla oli 8 matsipalloa ja mä olin tunnettu, että mä oon hyvä erien lopussa. En voittanut. Sitten oli vielä tää, kun kansainvälinen liitto antaa näitä villei-kortteja. Ja edellisiin Lontoon kisoihin oltiin annettu 3 miesten kaksinpeliä, mikä on maksimimäärä. Niin kuin tulee tyyliin 3 aina, se voi tulla naisten kaksinpeli, miesten kaksinpeli, näin. No mä ajattelin, että ei varmaan tule 3 miesten kaksinpeliä, että varmaan tulee naisille nyt osa. Et kun ei olisi tullut 3, niin olisin päässyt kisoihin. No 3 miesten kaksinpeliä. Ja 1, kuka sai sen villinkortin, oli vielä tämä sama kaveri, kuka voitti mut siinä viimeisessä kisassa. Et siinä on sitten niinku, oli epäonne aika paljonkin. Et se oli silloin siihen aikaan niin aika tietysti kova paikka, että kun mä olin niinku, mä olin siinä kunnossa, että kun mä viritän sen pelin hyvää kuntoon, niin mä oikeasti odotin niitä Rio-kisoja, että mä olisin päässyt pelaamaan. No, katsojana oltiin sitten siellä pyörimässä. Mutta sitten siitä eteenpäin, niin elämä on mennyt ihan mukavasti ja siihen niin kuin käytännössä se ura loppu. Just. Hyvä. Mutta sitten hei, iso kysymys, jonka mä aion kysyä kaikilta ensimmäisen tuotantokauden vierailta. Suomalainen kilpa- ja huippu-urheilu ja sen tulevaisuus. Miten, Ville, sä näet suomalaisen kilpa- ja huippu-urheilun? Mitähän sanoitko, että meillä on aikaa? No, jos tätä nyt lähtisi jostain kerimään tätä lankakerää, niin jos lähdetään nyt vaikka sieltä, että ensin niin kuin tosi aikaisemmin sanottiin, että tavoite pitäisi jollain tavalla määrittää, eikö vaan? Ja nyt mä en puhu enää urheilijoista, nythän mä puhun niin kuin suomalaisesta. Sitten se tipahtaa olympiakomiteaan, sitten se tipahtaa lajiliittoihin. Nythän me ei ensinnäkään tiedetä kansakuntana, onko urheilu meille millään tavalla tärkeät. Ja mulla on ihan se ja sama, onko urheilu tärkeät vai ei. Mutta se pitäisi päättää. Kyllä, tämä on niin kuin äärettömän tärkeä pointti.
Sitten me tullaan olympiakomiteaan. Mitä me halutaan? Halutaanko me olympiamitaleita? Halutaanko me mahdollisimman paljon ammattilaisurheilijoita? Tämä on täysin eri asia. Jos me halutaan olympiamitaleita, me ei ruveta keskittyä 100 metrin pikajuoksu. Me ei ruveta keskittyä jalkapalloon. Me keskitytään ehkä semmoisiin lajeihin, missä on hyvät mahdollisuudet. Skeittaus. Tai mitä on näitä tuoreempia lajeja. Mitkä ei ole niin kilpailua. Ei me keskitytä sulkapalloon. Siinä on pienet mahdollisuudet. Mutta se on täysin eri asia kuin että meillä on ammattilaisurheilijoita. Koska niitä meillä ei välttämättä ole skeittailijoissa sit niin paljon kuin esim. Futiksessa tai jääkiekossa. Tämä meidän pitäisi nyt ihan ensimmäisenä. Ensimmäisenä se, että onko urheilu tärkeää. Jos me päätetään, että se on tärkeää kollektiivisesti. Sitten, että minkälainen urheilu, mitä me halutaan. Koska nyt on kuitenkin niin pienet resurssit, niin rahallisesti kuin ihan urheilijoista. Ja me ei kaikkeen pystytä. Jos me joka puolelle vähän, niin kuin mennään joka puolelle eteenpäin, niin me ei mennä missään mihinkään. Tämä on taivaan tosi kyllä. Ja nyt täytyy antaa kiitosta posia olympiakomitea. Nyt mä oon vähän huomannut niin kuin oikeita suuntaviivoja. Et nyt tehdään tiukkoja päätöksiä. Ei me ehkä olla vielä siellä, mutta niin kuin se, että ei me voida kaikkia nyt oikeasti työntää eteenpäin. Nyt vähän kiristetään sitä, koska mä uskon sen, että jos me saataisiin joissain lajeissa, olkoon ne lajit mitkä tahansa, jos me saataisiin joitain lajeja viety oikeasti näin, muut lajit vois rupea tsekkaa, että mitähän siellä on tehty. Ehkä se koko muiden lajien arvostus ja ylipäätänsä urheiluarvostus rupeaisi nousemaan. Ne tulisi ehkä sieltä niin kuin vanavedestä, kun meillä olisi vaikka yksi liideri, kuka vetää sitä, niitä muitakin sinne mukanaan. Kyllä, tämä on niin kuin arvovalintoja tai just niin kuin valintoja siitä, mitä me oikeasti tavoitellaan. Koska kuinka monta lajia nykypäivänä lienee onkaan, en mä edes tiedä, niin kuin, mitkä kaikki urheilulajeiksi katsotaan, mutta reilu 100 lajia. Niin jos me kaikkia reilua 100 lajia yritetään nostaa maailman huipulle olympiamenestykseen tai tehdä ammattilaisia niissä, ei onnistu. Meidän on pakko tehdä valintoja, koska kuitenkin rajalliset resurssit on käytössä. Kyllä. Ja siitä sitten, jos me päästään niinku siihen ihan niinku käytännön hommaan. Mä oon siis täysin sitä mieltä, että meidän pitäisi nyt tietyllä tavalla katseet siirtää sinne ruohonjuuritasolle. Ensinnäkin, että me saataisiin lapsista liikkuvia lapset uudestaan siihen tilanteeseen, että hei, totta kai musta tulee urheilija. Nythän meillä ei ole sitä tilanteessa. Nyt meillä on totta kai musta tulee koodari tai joku tubettaja. Nämä on vienyt tämän homman ja ei me varmaan päästä siihen enää, että totta kai musta tulee urheilija. Mutta edes, että niillä olisi jonkun näköiset fyysiset kyvyt urheilla. Mä oon siis täysin sitä mieltä, että pitäisi saada siis yhteiskunnallinen tällainen koulun jälkeinen järjestelmä, että kaikilla lapsilla olisi harrastus. Ei edes välttämättä urheilu, se voi olla vaikka keramiikka, se voi olla ilmaisutaito tai sitten urheilulaji, se pitäisi yhteiskunnan tasolta olla. Se aiheuttaisi sen, että ne, ketkä haluaa urheilla, saa pikkusen taas lisää valmiuksia. Me tarvitaan niitä tunteja. Me tarvitaan tunteja aina. Niitä, mitä me vietetään urheillessa. Mutta sitten se aiheuttaa myös sen, että mikä on nyt paha juttu, tämä syrjäytyminen. Kun sulla on joku yhteisö, ryhmä, kaikki kun on pakko mennä semmoiseen ryhmään, niin sitäkin me pystytään sitä samalla jutulla vähentämään. Mä tiedän, että syvä huokaus. Mä tiedän, että meillä riittäisi juttua vaikka kuinka paljon. Ja mä voin luvata sen, että me otetaan toinen jakso, missä me jossakin vaiheessa katsotaan, missä kesällä joskus sopivasti mennään jonnekin vaikka rannalle tekemään videoa ja pureudutaan justiin tähän näin se, että miten me saataisiin suomalaiset lapset liikkumaan, harrastamaan, yhteisölliseksi ja niin edespäin. Kaikki tämä, mistä sä justiin sanoit, niin me tehdään tästä ihan oma jakso, koska toi on mun mielestä semmoinen hyvä aihe. Mä voin tehdä vaikka yhden tuotantokauden siitä eri asiantuntijoiden ammattilaisten kanssa, että miten me saataisiin suomalaiset lapset liikkumaan ja voimaan paremmin. Kyllä, juurikin näin laitat sitten kelloon vähän lisää aikaa vaan sillä kertaa. Joo, sit vedetään pitkä formaatti, just näin. Hei, Ville, kiitos tosi paljon. Ja kiitos. Me jatketaan näistä ja Coachin kohtaus jatkaa
seuraavalla videolla.